a couple of lighter ones, three lighter ones in succession. Awesome. That is awesome. Yes. Oh, yeah. I'm peeing myself. It does rumpoli. Thank you. So this is the Metallica microphone. Metallica microphone? That's what Hetfield uses in the studio, yeah. Not that that means anything, but we wanted to try it because a lot of screaming vocals do use that microphone. Forgotten to become the rotten skid so dull. I can never die. Skid so dull because I was never alive. Skid so dull that the flesh of your bones. Most of the audience is sexy, guys. Ai! just toi on vitun hyvä. Vitun hyvä toi. Juuri noinhan sen pitää liikkua sitten. Ajaa. Mennään! Se oli Miehän on tosi tyytyväinen uusiin biiseihin ja uuteen levyyn. Ja itsellähän sitä niin kuin periaatteessa tehdään, mutta kyllä sillä on tosi iso merkitys myös sille, että miten fanit ottaa sen vastaan. Mikä se jengin reaktio siihen on? We love heavy metal. This is the change for heavy metal. Rock and roll angels singing! Hard rock! Hallelujah! Woo! Okay. Cool. Minä tietenkin toivon sitä, että olisi hyvä rundi. Minä toivon, että jengi dikkaisi siellä. Ja niin olisi niin kuin mukavaa. Että siinä kohtaa, kun sitten keikoilla astuu sinne lavalle, käveli siis takelle, kun uuden levyn avausbiisi, uusi biisi soi. Niin siinä kohtaa se sitten niin kuin sen näkee, se punnitaan, että onnistuiko tämä homma vai ei.